Kyllä. Tuo rengas tuo ees. Kato. Vähän tuulee. Tuulee. Niin mä meenkin. En mä kuvaa nyt vaan yhden videon, en mä vielä laita tätä. Mä laitan sitten, kun mulle tulee enemmän videoita, tää on ensimmäinen vasta. Siinä on rengas. Ollaan täällä Sontulassa. Tää on se Sontula, mistä aina Facebookissa puhuu, kun me sanottiin Sontulan profeetaksi. Mutta voin mä semmonenkin olla. Kyllä. Tää tosiaan kuuluu vielä tolle Kylmäkoskelle, tää Sontula.